Moi, mun nimi on Sita. Minä olen 25-vuotias YouTubettaja. Kukas se on? Minä olen Mike Back ja tämä on Demi Uutiset. Demi haastaa meidät keskustelemaan aiheesta tubettajien valta ja vastuu. Meille esitetään erilaisia väittämiä ja jos me ollaan samaa mieltä, niin me näytetään tätä sydäntä. Ja jos ollaan eri mieltä, niin näytetään tätä kakkaa. Voisi näkyttää molempia. Mie päätin just, että voin, koska okay. Se niin riippuu. Tavallaan mie kerron tosi avoimesti tosi monesta asiasta, mutta sit on muutama juttu, mistä mie en oo esimerkiksi ikinä sillä lailla hirveästi avannut. Just vaikka perheasiat tai ihmisyyttä. Niin. En mäkään perheasiasta, sit mä en tykkää parisuhteesta puhua hirveästi. Heillä on kuitenkin yhteistyötä. Niin, mutta mä en tykkää silleen näyttää vaikka meidän ongelmia tai meidän ihan parhaimpia hetkiä. Mä en tykkää kuvata. Sen takia, että sit ne on niinku spessumpia. Mm. Seuraava väittämä. Joo. Mä en oo paljastanut mitään mun mielestä niin hirveetä. Mulla on sekin, että mä oon tehnyt niinku vaan 2 vuotta videoita, ja mä oon aloittanut kun mä olin 23, että sen ikäisenä ehkä jo suunnilleen tietää ainakin hatarasti, että kuka on ja mitä mieltä asioista ja näin. Eri asia, jos mä olisin aloittanut vaikka 15-vuotiaana, niin silloinhan mä olisin puhunut luultavasti ihan läpi ja päähänsä ja katuisin niitä, tai voisin katsoa niitä nyt. Nyt tavallaan, että se on niin lyhyt aika, että ei ole ehkä niin ehtinyt sanoa mitään semmoista. Tai no toisaalta mä otan pikkusen tän siihen mukaan, koska mä oon kyllä poistanut pari videota, jos mä oon sanonut tosi tyhmiä asioita. Okay. Semmosia, että niinku, mä en tiedä, että mikä mun päähän on tullut, että miksi ihmeessä mä oon edes sanonut niin. Kyllä mie mietin. Tää on niinku puoliksi. 1,5. Niin. Mä kumminkin haluan sanoa, mitä mun mielessä on. Mutta mä en halua sanoa mitään niinku, mä mietin tarkkaan, että se mitä mä sanon ei loukkaa ketään vähemmistöä vaikka. Joo, ja just tavallaan omat arvot, niin me haluan niinku miettiä, että miten niitä tuo esille. Ja tai vaikka, että ei sano mitään, mikä olisikin niinku arvoja vastaan, niin. Että ihmiset saa väärän kuuta esille. YouTubeen kun me kumminkin tullaan niinku viihteen takia, niin sitten ei ole kiva, jos jollekin tulee paha mieli siellä. Niin, ja sitten ihmiset saattaa ottaa niin kirjaimellisesti jotkut jutut ja tahallaan ymmärtää väärin, niin sitten monesti haluaa miettiä tarkkaan, että niistä omista sanomisista ei voida vääntää jotakin juorua aikaan. Mä taas nyt heitän tälleen puoliksi ja puoliksi. Niin, jep. Koska siis tavallaan välillä tuntuu, että joo, mä en kyllä nyt muistanut mitään tiettyä yksittäistä. Ei ku, muistanpas. No niin. Muistanpas. Joskus mä sanoin, että aika jees hotellihuone, niin joku otti sen silleen, että mä olin pettynyt. Vaikka niin. Mä sanoin, että aika jees. Niin sitten oli tai joku oli sanonut, että joo, että sitä on tyytymätön, että sille ei kelpaa tommonen hieno... Kuka siellä? Sori, tää ei oo hirveä ammattimaista tämä. Heiti, mä tiedän, että mulla on makaronilaatikko, olen valmiina. Niin mulla oli vähän sama juttu, että mulle lähetettiin postia ja sitten mä sanoin siinä, että tästä videosta mä en halua käyttää aikaa näihin kirjeisiin. Mm. Tiedätkö, että kun kirjeitä tulee niin paljon ja ne on aika moni semmosia samantyyppisiä, niin mä en halunnut toistaa niitä uudestaan ja uudestaan. Sitten tuli hirveä kommenttipläjäys siitä, että mä en tykkää niistä kirjeistä. Niitä et arvosta. Niin, et arvosta niitä ollenkaan, kun ei ole aikaa. Silleen, ne otti sen sillä tavalla, että mä en halua käyttää aikaa elämästäni niihin, koska ne on mulle niin turhia. Mm. En minä niin tarkoittanut. Mun mielestä, tai mie koen, että varsinkin nuoret kuitenkin tavallaan imee aika paljon niin kuin vaikutteita muista ihmisistä. Ja sit sen huomaa siitä, että mie itekin tavallaan, en nyt kopioi suoraan mitään mielipidettä muilta tubettajilta, mutta huomaan, että kyllä niistä saattaa niin kuin saa semmoisia uusia oivalluksia. Niin ja siksi se onkin tosi tärkeää ainakin mulle, että mä en sano mitään tyhmää. Koska mä en halua, että mun mielipiteitä matkitaan ja sitten mun mielipiteet on vääriä.
65. Mulla on 18-24-vuotiaat naiset, reilusti isoin niin kuin katsojaryhmä, mutta mie kyllä teen videoita sillä silmällä, että mie tiedän, että esim. Mun pikkusisko katsoo niitä ja se on aika nuori, niin mie en silleen ihan semmoista järkittävää materiaalia haluan levittää. Mullakin on 18-24-vuotiaat naiset ja miehet ja sitten mulla on toiseksi isoin toi 13-17-vuotiaat. Ja sitten 2% on niitä yli 65-vuotiaita. Mm. En oo saanut kyllä ikinä. En minäkään. Mut mulla on vähän silleen, että jos mun äiti sais tietää, että mä olisin semmonen tubettaja, joka käyttäytyy jotenkin huonosti, niin mä varmaan saisin vieläkin arestia. Niin kuin mä en niinku... mä en kiroile videolla, mutta se ei ole sen takia, että mä niinku tein semmoisen tietoisen valinnan, että mä en tuu kiroilemaan videolla, vaan mä en kiroile yleensäkään sen takia, että mä saan arestia. Mä en koskaan ikinä uskaltanut kiroilla silleen, että mun äiti on ympärillä. Kyllä. Monta kyllä, mutta valitettavasti en osaa auttaa. Minä aina yritän, koska tavallaan itsellekin on monista jutuista kokemuksia, niin osaa jotakin sanoa, mutta minä aina korostan, että minä en ole se oikea ihminen tavallaan auttamaan. Minä voin ehkä kannustaa sen avun hakemiseen, mutta minä en ole se itse lääkäri, joka sitä diagnoosia tekee. Mä oon mennyt enemmän ton toisen Miklun eli Mikael Gabrielin tyylillä, että se sanoo, että se ei vastaa niihin koskaan sen takia, että se uskoo, että se niin kuin, saisi muut ihmiset laittamaan sille kans semmosia viestejä, vaikka ei oikeasti olisi semmosia ongelmia. Se on vähän hankalaa. Ja mä haluan ottaa jokaisen silleen, että vaikka ne vaikuttaa siltä, että ne ei ole tosissaan, niin mie en silti uskalla ottaa sitä riskiä, että ne ei olisi tosissaan. Mutta se on hankalaa, mie ymmärrän tuon pointin. Niin. No, mun mielestä se ei ole mikään vastuu, mutta minä mielelläni vähän opastan. Ja kun mä pienenä katoin tosi paljon niin kuin ylöspäin tosi monia tyyppejä. Esimerkiksi tämä mun fitness-malliura, joka on tulossa, niin se, ei ole, se on silleen puoli läppä, mutta se on silleen puoli kans totta. Sen takia, että mä aina pienenä esimerkiksi katoin, tiedätkö, Rocky Balboa sun muita, näitä elokuvatähtiä, jotka kun on treenas ja nyrkeilijä ja kaikkea. Ja mä mietin, että vitsi mä haluan olla toi. Niin mä nytten mun tavoitteena olisi olla se ihminen, joka saa muille sitä tunnetta, että nekin haluaa olla. Niin. Fitness-malli mikä. Joo. En halua mainostaa mitään, mikä ei esimerkiksi olisi mun arvojen mukaista. Mä olin just sanomassa samaa. Tähän näin. Ai! Että se ei ole täältä. Tuo oli kiusallisempi. Toi oli vielä kiusallisempi. Mulla on vähän se homma, että jos sä katsot vaikka 3 kuukautta sitten mun videoita, niin mä oon ihan erilainen siellä kuin mitä mä oon nytte. Ja se ei ole sen takia, että mun kanava on tullut isommaksi, vaan sen takia, että mä oon muuttunut niin kuin tubettajana muutenkin. No, mulla on sama, että ne ekat videot... Tää taittu. Mie puhuin esimerkiksi tosi erilaisella äänellä, koska mie jännitin sitä kuvaamista. Mutta en mie ehkä niinku tavallaan... en tiedä. Mie yritän ehkä olla vähän aidompi nykyään, koska just ei enää jännitä sitä kuvaamista niin paljon, mutta en nyt mitenkään hirveästi. Olen sinänsä, koska minä olen just poistanut niitä videoita. Ehkä 2, josta mä en tykännyt. Josta mä olin tosi tyhmä. En mie. Et sä kyllä vaikuta semmoiselta, että sä tekisit jotain politiikkavideoita muutenkaan. Niin. En, nyt ei tuu mieleen. No kun mä haluan, että ne tekee omat mielipiteet kumminkin. Mutta kyllä mä haluan vähän vaikuttaa siihen, mutta mä en kans tiedä, että mikä on hyvä mielipide, koska mä oon vasta 18.
minä esimerkiksi kasvissyöjä, mutta minä en halua mitenkään niinku tuputtaa sitä ihmisille, että no niin kaikkien pitäisi olla, vaan ehkä niinku vähän se inspiroida ihmisiä niinku ajattelemaan, että no hei, pitäisikö itsekin kokeilla jotakin tuommoista. Ja myöskin nämä mielenterveysjutut on semmoisia, että tavallaan, niin, jotenkin haluaisi inspiroida sillä lailla ihmisiä. Niin, mä yritän vaikuttaa enemmän tämmösiin itsestäänselviin asioihin, jossa niin kuin mä tiedän, että mä oon aika varmasti niin kuin oikeassa. Esimerkiksi se, että syrjintä on huonoa, sitten oman hyvinvoinnin pitäminen yllä on tosi tärkeää sen muuta. Totta. Ja just, että onnellisuus on tavoittelemisen arvoista. Kyllä. Mutta onnellisuuden voi löytää myös siitä tilanteesta, missä olet juuri nyt. Nimenomaan. Ilman tavoittelemista. Oot sä onnellinen sitä? Mäkin on. Kuulostaa tommoselta asialta, mitä joku supermies sanoi. Valtani Thomas pelottaa minua. ei mulla sinä itse. Koska jos vähänkään niin miettii ja tiedostaa, että mitä niin ihmiselle puhuu, niin ei se silloin tavallaan. Ei muakaan pelota. Mä tykkään siitä, että jos mä sanon kumminkin jotain väärää, niin mä pystyn kumminkin pyytää anteeksi. Ihmiset tekee kumminkin virheitä. Tää tuntuu tyhmältä sanoa. En tai sille, mien ite, onko niin hyvä vai huono vai, mutta roolimalli mä oon silti, joo. Niin, että siis se kuulostaa ehkä vähän sulta itserakkautta, että joo, kyllä minä olen roolimalli. Mien niin itse koe, että mua pitäisi pitää roolimallina, mutta se on vaan fakta, että tosi monet on esimerkiksi laittanut viestiä, että se on mun esikuva, mikä niin tuntuu tosi hassulta. Niin, musta tuntuu, että ehkä silloin kun katsoo itse YouTubea, niin jos se on lapsi tai nuori tai mikä ikinä ootkaan, niin piettää mielessä, että on tietynlainen kriittisyys ja että kaikki mitä joku YouTubettaja sanoo, niin se ei ole välttämättä totta tai se ei ole välttämättä semmoinen, että sun pitäisi olla samaa mieltä. Just niin kuin sinä sanoit, että kaikilla saa olla niin kuin omat mielipiteet. Näin. Ja mun mielestä on tärkeää se, että jos on joku uskomus, että jos sulla on semmoinen fiilis vaikka, että sä et tykkää jostain tubettajasta ja se sanoo jotain, niin sä heti, se sanoo jotain vähän väärää, niin sä heti rupeat, että sä ajattelee, että se sano todella huonosti tässä. Etkä ajattele, että ehkä se ei tarkoittanutkaan tota. Niin. Ja että kun ihminen menee aina oman uskomuksen mukaan, niin mun mielestä on tärkeää se, että jos joku sanoo jotain väärää, niin kato, että tarkoittiko se sitä, voiko se tarkoittaa jotain muuta. Tämmöisiä esimerkkejä on ollut mun mielestä tosi paljon. Varsinkin jossain mediassa, että hän sanoi sitä ja tätä, hän sanoi sitä ja tätä. Ja sitten ei ole oikeasti edes tarkoittanut niitä. Moni tekee vaikka monta kertaa viikossa videon. Niin se on kumminkin semmoista, sä laitat itses puhumaan monelle ihmiselle monta kertaa viikossa, niin siinä tulee joku virhe joskus. Kumminkin. Niin vähän semmoista, mä toivoisin vähän semmoista armollisuutta ja että ajatellaan vähän enemmän. Mulla tuli semmonen olo, että mun mennä ihan katsomaan, että mitä sä oikein lörpättelet siellä videoissa. Et sä kato mun videoita. Kuule sitä ASMR. Katoinko siinä mun videot? Joo. Eikä kato. Oon mä kattonut videon. Vahingossa klikkas. Niin, ehkä sitä valtaa ja vastuuta on, mutta se ei mitenkään paina. Et se on enemmän semmonen, ainakin mun mielestä semmonen positiivinen juttu ja minä haluan käyttää sitä tavallaan hyväksi. Sillä lailla, hyväksi sitä valtaa. Tavallaan levittää semmoisia. Uusi presidentti? Ei siitä. Ei vaan levittää semmoisia hyviä ajatuksia, hyvää energiaa ja kannustaa ihmisiä. Kiitos tosi paljon. Tilaa mun kanava. Kiitos tosi paljon teille, kun katsoitte tämän videon. Kommentoikaahan, että mitä mieltä olitte näistä meidän sanomisista. Oletteko samaa mieltä tai herättikö tää jotakin ajatuksia? Mielipiteitä. Voitte kommentoida vaikka näillä emojeilla, mitä niin mieltä olitte. Muistakaa tilata myös meidän kanavat. Linkit löytyy tuolta alhaalta. Mun kanava on Miklu. Hän on sitä. Salminen. Ja muistakaa tilata myöskin tää Demin kanava, jonka videota nyt katsotaan. Tilaa. Että tykkäys kanssa. Heippa!